Joo, tässä taas. Turkki yrittää veljeillä vuosisataisten vihollistensa kanssa, että se saisi länsimaiden niin kuin, no, painostuksen pois niskasta. Tässä on vähän taustalla se ongelma, kun Yhdysvallatkin tunnusti armenialaisten kansanmurhan. Ja on se lisää painetta muissakin länsimaissa, että niin. Eikö tämä ollut aika paskamainen veto sinänsä, että kun kansanmurha syyllistetään. Ja maa ei osoita edes katumusta. Niin kuin Saksassa ja muuallakin, niin kuin niin, me osoitettiin katumusta ja tehtiin jotain sille hirveyksille, mitä me teimme aiemmin. Niin, muutetaan käytäntöjä ja tunnustamme asian ja pyrimme parantamaan itseään. Turkissahan tämä ei tietenkään käy päinsä. Siellähän niin kuin ihmisiä no, heitetään vankilaa siitä, että arvostellaan niin kuin hallintoa tai muuta vastaavaa. Ja Turkki on päättänyt yrittää tätä, että niin, jos te tuomitsette meidän, me lähdetään tekemään yhteistyötä lähemmin Iranin ja Venäjän kanssa. Maat, jotka on vuosisataisia vihollisia keskenään. Ja itse asiassa on edelleenkin. Tästähän on se kuuluisa sanonta. Kun on tällaisia ystäviä, kuka tarvitsee vihollisia? Frenemi, niin sanotusti. Ystävä ja vihollinen samaan aikaan. Vaan eri osioissa, niin kuin Syyrian tilanteessa ne on ystäviä ja vihollisia, Libyan tilanteessa ystäviä ja vihollisia, ja lähialueilla sinne. Mäkin tein jutun siitä, miten Ukraina ja Turkki tuntuu tulevan aika hyvin keskenään toimeen. Venäjä ärsyttää sinänsä. Ja tämähän on se oikeasti niin diktatuurien hauska tilanne. Tällä tavalla ne pystyy hyödyntämään jotain osuutta. Me tehdään muuten yhteistyötä noiden kanssa, jos te ette niin kuin auta minua. Eli tämä on se tilanne sinänsä. Ja länsimaat, ainakin jossain määrin, on myöntynyt tähän. Katso vaikka, ei tarvitse edes katsoa niin kuin Kiinan tilannetta. Se tekee kansanmurhaa, tappaa uskonnollisia vähemmistöjä, poliittisia ja muita vähemmistöjä, myy niiden sisäelimiä pörssissä ja käyttää osaa orjatyövoimana ja saastuttaa hemmetistä ja yrittää kaikenlaista kauppateknisiä ja kauppapoliittisia juttuja, että saadakseen itsellensä etuuksia. Ja no, kiusaa ja kiristää naapureita. Ja silti me tehdään kauppaa niiden kanssa, koska raha kiinnostaa enemmän sinänsä. Ja sitten meidän poliitikot puhuu niin kuin hienoista arvoista ja periaatteista. Siinä vaiheessa tiedät, että ne valehtelee. Tai ainakin taisin niillä on hyvin erikoinen maailmankäsitys, joka kertoo myös sinänsä, ettei ne oikein tehtäviensä tasolla asemassa. Mutta ehkä tässä on oikeasti tietynlainen vuorovesi kääntymässä, koska poliitikot on huomannut, tai ainakin kansalaiset huomannut, kun poliitikot puhuu arvoista ja periaatteista, niin sitten niitä ruvetaan muistuttamaan näistä asioista niin, että minkä takia näin sitten tehdään. Ja nykyaikana sitä on paljon vaikeampi peitellä tätä asioita. Niin, mä tulin sanoneeksi tällaisia. Katsotaan Twitter-keskustelut ja muuten sitten, niin, et sä sanonut tällaista, miksei tää päde tähän asiaan sinänsä. Sä olit kansanmurhaa vastaan ja sanoit, että se pitää tunnustaa niin kuin kotimaassa ja muussa. Ja miten siellä, kun tapahtuu suurempi rike tuolla ulkomailla? Tällä kertaa ei enää Raamatun lause auta, että poista niin kuin rikettä toisten silmästä, kun itsellä se on halko siellä suurin piirtein. Mutta tässä tapauksessa halko on oikeasti toisen silmässä ja sitten toinen valitsee jostain pienestä rimasta sinänsä tai pienestä sälöstä niin kuin omassa silmässään niin sanotusti. Tässä vaiheessa ollaan vähän niin kuin ahtaassa paikassa poliittisesti. Mutta ehkä tämä oikeasti kuvaa nyt sitä vuoroveden kääntymistä. Turkilla ei ole vaihtoehtoa. Se yrittää epätoivoisesti sanoa, että niin, ehkä nämä maat, jotka on ollut vuosisatoja ja on edelleenkin vihollisia. Ehkä jos mä pelottelen yhteistyöllä näiden kanssa, niin länsimaat taipuu ja mä saan jälleen etuuksia jossain määrin. Mutta mitä jos ne ei taipu? Ja sit sä teet etuuksia diktatuurimaiden kanssa, niin kuin länsimaat on tehnyt. Sitten ne diktatuurit pettää sut. Tässä on, niin kuin mä oon puhunut, Turkin, Venäjän ja Iranin välillä on tietynlainen sopimus. Tässä on se, kuka ennättää puukottaa toista selkään pahemmin. Ne koko ajan puukottaa ja sapotoi toistensa tekoja. Mutta missä määrin? Se vähän vaihtelee. Jossain vaiheessa
ne katsoo, että niin, missä se tulee, puukotetaan kunnolla, niin saadaan etuuksia enemmän. Mutta miten kauan se menee? Ne kaikki hakee sitä uutta kauhun tasapainoa koko ajan muuttuvassa tilanteessa. Turkki yrittää nyt tätä, koska se on huomannut, että länsimaiden kannatus koko ajan vähenee. Yritetään nyt tällaista taas uudestaan. Jossain tapauksessa toimii, jossain tapauksessa ei. Ja tilanne elää koko ajan. Kenties lopultakin Turkiltakin yksinkertaisesti pettää lopulta niin kuin oikeasti pohja tästä tilanteesta. Erdogan joutuu entistä pahempaan tilanteeseen, sen talous pettää alta, sen poliittiset suurvaltarakentelut ja muut yksinkertaisesti tuhoaa sen, ja sitten se hankkii liikaa vihollisia. Se on paskamainen tilanne aina. Tässä kaikki. Jatkuu.